Tervetuloa taas seuraamaan Motorexpressia. Viikonloppuna Petäjävedellä ajettiin F-rallisarjan mestaruuksista, Monzassa nähtiin suomalaisedustusta ja Cross Countryn kansallisen kilpailun viimeistä osakilpailua ajettiin Säkylässä. Keskustelemme tietysti myös viime viikonlopun MotoGP:stä ja tulevasta Meksikon F1-kilpailusta. F-rallisarjan 10. osakilpailu ajettiin viikonloppuna Kyläseppä-rallissa Petäjävedellä. Kaksivetoisten nuottiluokan voittajaksi ajoi Anssi Valkonen, toiseksi sijoittui Marko Haapsaari ja kolmannelle sijalle ajoi Jaakko Ollikkala. Luokan sarjapisteet päättyivät seuraaviin tuloksiin. Haapsaari 108 pistettä, Hellström 101 pistettä ja Ollikkala 99 pistettä. Nelivetoluokassa nähtiin koko kisan nopein suoritus, kun Anssi Rytkönen ajoi ensimmäiselle sijalle. Toisen sijan saavutti Arto Juolahti ja kolmannen Joni Viitala. Sarjan voittoon ajoi Jari Puntanen 68 pisteellä, mutta ei tässä kisassa päässyt maaliin saakka. Sarjan toiselle sijalle jäi Jari Kuikka 38 pisteellä. Hänkään ei päässyt ajamaan kisaa loppuun asti. Sarjan kolmannen sijan saavutti Pekka Karjalainen. Yleisen klassikon luokassa sattui ja tapahtui. Kalle Asikainen lähti hakemaan mestaruutta, mutta vaihdelaatikko jumiutui kisan avauspätkällä. Jonni Ruottunen ajoi kisassa ulos. Kilpailun voiton vei Marko Häkkinen, toiseksi sijoittautui Jussi Nordberg ja kolmanneksi Janne Lindberg. Sarjassa eniten pisteitä keräsi Petri Vihervuori, yhteensä 109 pistettä. Toiseksi eniten pisteitä keräsi Juha-Pekka Suuronen, yhteensä 100 pistettä. Ja kolmanneksi sarjassa sijoittui Nordberg 95 pisteellä. Seniorieissa ei kisattu enää tällä kertaa mestaruudesta, sillä mestari oli selvillä jo edellisen kisan jälkeen. Osakilpailun voiton vei Lauri Suokas, toiseksi ajoi Risto Rantanen ja kolmanneksi Pauli Junttila. Mestaruuden voittanut Kytölä päätti kauden 120 pisteellä, toiselle sijalle ajanut Lasse Hirvijärvi 101 pisteellä ja kolmanneksi tullut Pekka Ripatti 81 pisteellä. Junioriluokan voiton vei Ville Puumala, joka nappasi niukasti myös mestaruuden 102 pisteellä. Sarjan johdossa kisaan lähtenyt Kristian Nieminen joutui keskeyttämään. Hän jäi sarjassa toiseksi 101 pisteellä. Osakilpailun toiselle sijalle ajoi Eetu Kainulainen, joka otti sarjan kolmannen sijan 96 pisteellä. Matti Rinne ajoi osakilpailun kolmanneksi. Original Cupissa ensimmäiselle sijalle ajoi Tomi Mäkinen, joka vei myös sarjan mestaruuden 111 pisteellä. Sarjan toiseksi ajoi Mikko Kilpiä 94 pisteellä ja kolmanneksi Kalle Asikainen 94 pisteellä. Kalle Asikainen joutui keskeyttämään osakilpailun heti alkupätkällä. Tulokas Cupin mestaruudesta taas kisattiin todenteolla vielä tässäkin kilpailussa. Voiton vei lopulta Ville Puumala 35 pisteellä, toiseksi sijoittui Eetu Kainulainen myös 35 pisteellä ja kolmanneksi Kristian Nieminen 34 pisteellä. Voit katsoa kaikki loput F-rallisarjan tulokset osoitteesta ohotv.fi. Säkylässä ajettiin Cross Country-sarjan viimeistä osakilpailua. Naisten, nuorten, V60 ja Classic ensimmäisessä lähdössä yleiseen voittoon ajoi Hanna Mertsalmi, joka oli samalla naisten luokan nopein, toiselle sijalle Tiitus Enjala, joka oli nuorten luokan nopein, ja kolmannelle Hermanni Koskinen, joka oli nuorten luokan toinen. Classic-luokassa voiton vei Toni Paakkinen ja V60-luokassa Ari Kannela sijoittui ensimmäiseksi. Toisessa lähdössä kisattiin harrasteluokassa, jossa ensimmäisen sijan nappasi Ville Mäntynen, toiseksi ajoi Tiitus Enjala ja kolmanneksi Arttu Löflund. Kolmannessa lähdössä ajettiin taas 5 eri luokkaa, A, B, V40, U20 ja V50. Vastaavasti voittajia olivat A, Roni Kyttönen, B, Tommi Suomi, V40, Mika Karma, U20, Peetu Juupaluoma ja V50, Kari Hirvimäki. Kaikki tulokset löydät tietysti sieltä ohotv.fistä. Italian Monzassa ajettiin Campionato Gran Turismo-sarjan viimeinen osakilpailu. Suomalainen Juuso-Matti Pajuranta sijoittui ensimmäisessä kisassa sijalle 22, toisessa kisassa sijalle 23.
voit löytää myös näiden kisatulokset meidän sivuiltamme ohtv.fi. Viikonloppuna MotoGP:ssä Mika Kallio avasi pistetilinsä. Seuraani liittyy nyt penkkiurheilija Tommi Jantunen, jonka kanssa keskustelemme viikonlopun Japanin MotoGP-tuloksista ja tietysti tulevasta kisaviikonlopusta. Tältä näyttivät viikonlopun moottoriurheilutulokset tosiaan ja nyt sitten katsotaan hieman tarkemmin tuota viikonlopun MotoGP:tä, joka ajettiin Japanissa ja Marquezilta käytännössä taas ylivoimainen voitto. Täysin suvereeni, ei siinä ollut juuri mitään saumaa. No kyllä siellä muutama ohitusyritys oli, mutta eipä juuri. Hienoa oli, että Quartararo otti Rookie of the Year, Honda otti valmistajan mestaruuden. Merkityksellinen viikonloppu siis. Oli kyllä. Vaikka mestaruus nyt on ratkennut jo aikoja sitten, mutta tuosta Hondan valmistajan mestaruudesta, niin se on aika hieno juttu, että voi miettiä silleen, että jos Ferrari voittaisi valmistajan mestaruuden Mercedestä vastaan, ja siellä olisi pelkästään Leclerc ajamassa. Aika epätodennäköistä, aika mahdotonta lähestulkoon. Niin. Mutta Hondalla toimii, koska Marquez on niin suvereeni. Siinä on aika, sanotaanko, että kukaan ikinä palkannutkaan Marquezin siihen positioon, niin todennäköisesti taputtaa itseään olalle muutaman kerran. Kyllä. Mika Kallio avasi pistetilin. Kyllä, 14. Hienosti. Jep, se on oikein tärkeä. Hirveän hyvä merkkihän on siitä se, että Kalliolla on mennyt niin kuin se suunta eteenpäin. Kyllä. Ja niin kuin kehittyy, mikä se on se, mitä halutaan nähdä. Kyllä. Että pystyy niin kuin pistämään hanttiin. Rossi ajoi ulos. Mutta mielenkiintoisia oikeastaan tässä viikonlopussa ei ollut MotoGP eikä Moto2, vaan Moto3. Siellä oli jännä kisa. Ja siellä on Dalla Porta, Cane ja Arbolino, jotka taistelee mestaruudesta, niin Arbolino ajoi ulos, Cane ajoi ulos ja Dalla Porta voitti. Se sai melkoisen hypyn eteenpäin taas siinä mestaruustaistossa. Ei ole mikään varmaa vielä, mutta harmi kun Caneella oli tosi hyvä drive ja näytti siltä, että voi painaa ohi, mutta Dalla Porta ja Leopard jatkaa. MotoGP ajetaan jo viikon päästä Australiassa, joten katsotaan mitä siellä tapahtuu. Marquez, Quartararo varmaan sinne top 3. Ja yllätyskortti Dovizioso on 3. Okei, no niin. Sitten mennään tuohon tulevaan viikonloppuun, ensi viikonloppuna Meksikon F1 Grand Prix. Ja kyseessä on mielenkiintoinen rata, Autodromo Hermanos Rodriguezin moottorirata on siinä mielessä, että tällä radallahan on ajettu pitkään F1-kilpailuja, kunnes sitten 90-luvulla ne ajettiin viimeiset ja 2015 on tullut takaisin kalenteriin. Eli täällä ollaan nähty niin kuin historiassa paljon, mutta paljon voittoja ja oikeastaan Lotus ja McLaren ja Williamshan on ollut historiassa näitä merkittävimpiä talleja, mutta nyt sitten Max Verstappen on käytännössä hallinnut tätä rataa viimeiset 2 vuotta. Ja upein on, että Hamiltonilla on vain 1 voitto. Eli odotetaan mielenkiintoista kisaa. Se mikä on suomalaisittain hyvä on se, että Bottaksella on tällä hetkellä radan nopein kierros. Nopein kilpailukierros. Niin, nopein kilpailukierros hallinnassaan. Ja se tarkoittaa sitä, että jos Bottas ajaa yhtä oikeasti hyvin kuin viime kisan, niin meillä saattaa olla mahdollisuus saada toinen GP-voitto sieltä. Toisaalta siellä on pitkiä suoria. Se voi olla, että Ferrari. Ferrari voittanut kertaakaan. 2 on voittanut. Joo. 2. Jackie ICKX, eihän salaus. Sekä Alain Prost 90. Joo. Eli Alain Prost on oli myös aika legendakuljettaja. Kyllä, merkitystä, että ei ole yhtään Schumacher-sukun nimellä voittanut. Kyllä. Eli tämä on aika erikoinen tai erilainen rata siinä mielessä. Ja tosiaan mä toivon vilpittömästi, että Bottaksella menee hyvin, mutta niin kuin sä sanoit, niin tämä on lyhyt rata. Niin kuin siellä on ohitusmahdollisuuksia, mutta ei välttämättä niin paljon sit kuitenkaan. On kyllä monta teknistä mutkaa, joka saattaa tuoda. En tiedä, onko se sitten lämpö ja fyysisyys, miksi Verstappen on ollut niin dominoiva 2 viimeistä vuotta, mutta en tiedä. Viikonloppu näyttää. Viikonloppu näyttää. Näin tunnelmin F1-kilpailun osalta. Jätä ihmeessä meille kommentti siitä, että ketkä sun mielestä voisi olla tulevan viikonlopun huippukuljettajat ja katsotaan, osuuko teistä joku paremmin oikeeseen kuin me. Heitetäänkö me vielä veikkaus tähän, että kenelle voittoja, mitkä on top 3? Itse uskon, että nyt saattaa Bottas ottaa toisen putken.
väitän ehkä, että en usko, vaan toivon, että se pysyy vieläkin se mestaruustaistelu jollain tavalla käsissä ja valitettavasti mä toivon, että Hamilton ajaa pihalle. Mä en pistä veikkausta, mutta toivon. Mä sanon, että Albon ensimmäistä kertaa podiumilla? Mun kanssa tämmönen optimistinen minä itse tässä sisällä haluaisin nähdä Bottaksen ykkössijalla. Mä uskon, että Verstappen ja Leclerc ottaa 2. ja 3. sijan, ottaen huomioon kuitenkin, että kuinka hyvin Verstappen on suoriutunut myös tästä kaudesta ja Leclercin auton yksinkertainen ylivoimaisuus noilla suoralla niin saattaa viedä sen voiton. Mutta kyllä mä silti jotenkin, mun on vaikea nähdä, että onko Bottas siellä nyt ihan oikeasti. Että jos pysyy yhtä kylmänä se pää ja yhtä määrätietoisena, niin sit joo. Mutta jos vähänkään tulee mitään epäonnea, niin kuin valitettavasti Bottaksen on ollut koko tällä kaudella aina jotain. Siellä on pikkasen tapahtuu aina jotain. Mä vedän vielä S:n hihasta ja mä väitän, että Vettel on kasvattanut oikein kunnon viikset Meksikon muodossa ja nämä viikset siivittää sen podiumille. Mutta lisäpaino. Kerropa se Nigel Mansellille, siinä oli varmaan ollut melkoiset ennätykset ilman viiksiä. Hei, Suomessa ajetaan vielä myös ensi viikonloppuna Kinkku JM jäähdysradan virroilla ja tietysti sitten SM syyseksytys Riihimäellä, joten niistä tuloksista varmaan kuulemme sitten lisää ensi viikon lähetyksessä, kunhan ne vaan meille asti saapuvat. Ja oikeastaan tässä taitaa olla tämänkertainen Motor Express. Kiitos taas ja tosiaan kommentoikaa teidän F1 Top 3 veikkaukset kommentteihin, niin katsotaan löytyykö sieltä joku, joka osuu kohdalleen. Kiitos taas ja nähdään ensi viikolla. Moi moi! Moi moi!